Olen Tuomas Levomäki Loimaalta, Varsinais-Suomesta. Viljelen kotitilaani 18 vuotta. Tilallamme viljellään elintarvikekasveja ja tuotetaan porsaita. Toivon, että voisin jatkossakin tuottaa maailman puhtaimpia raaka-aineita suomalaisessa puhtaassa luonnossa. Viljelijän työ on yhteistyötä luonnon kanssa. Toivon EU:n päättäjiltä oikeudenmukaista maatalouspolitiikkaa, joka mahdollistaa ruoan tuotannon kaikkialla EU:ssa, erilaiset tuotanto-olosuhteet huomioiden. Toivon myös realistista ilmastopolitiikkaa. Ja toivon, että viljelijöiden ilmastoasioiden eteen tekemä työ otetaan huomioon. Toivon, että elintarvikemarkkinoilla toimijat löytävät yhteisymmärryksen. Päättäjät, teollisuus, tuottajat ja kauppa. Ruoan tuotanto EU:ssa on hyvin tärkeää ja toivon, että tällä yhteistyöllä saadaan tulonjako elintarvikeketjussa oikeudenmukaisemmaksi. Aion äänestää EU-vaaleissa. Ne ovat tärkeät vaalit Suomen ja koko EU:n maatalouden kannalta.